Joo, tässä taas. No, tässä on tiettyjä varoituksia taloudesta annettu pitkin syksyä, tai no, kesää ja kevättä suurin piirtein, ja mitä vuosiakin aiemmin. Mutta nyt on hieman tullut taas uutta, että OECD:n pääekonomisti vaatii Eurooppaa elvyttämään kasvun piristämiseksi. Että, joo, aika mielenkiintoista, mistä tähän elvytysvarat löytyy. No, luultavasti keskuspankki, Euroopan keskuspankki printtää ne. Ja ne keksii sitten jotain hienoja rakennuksia, jolla tämä saadaan toimimaan. Luultavasti miinuskorolla, että ihmiset on pakko kuluttaa, koska muuten niiden raha ehtyy koko ajan. Mutta ei välttämättä. Ihminen on mielenkiintoinen tapaus siinä, että tämä kuluttaja voi olla, että en tuluta, minä en halua tuhlata mitään, tämä kaikki on menossa siitä. Mutta pääekonomisti Lourdes Bohn on hyvin huolissaan siitä, että Euroopan maiden valmistelu tulevaa talouden sokkia varten. Koska Eurooppa ei ole kunnolla varautunut riittävästi uhkaan ja kehittyy erityisesti Pohjois-Euroopan maita reagoimaan talouskasvun heikentymiseen elvyttämällä, niin kuin sanoin, hyvä ratkaisu varmasti. Niin Pohjois-Eurooppa on ainoa, joka pystyy elvyttämään. Etelä-Euroopalla voi olla vähän vaikeuksia, koska niillä on niin paljon velkaa, että se elvyttäminen saattaisi aiheuttaa sen, että sijoittajat katoaa, koska hemmetti, ne aikoo kaataa koko systeemi, mä häivyn ennen kuin mun rahat lähtee. Sillä tavalla suurin piirtein. Joo, että tämä on menossa koko ajan sotkuisempaa suuntaa. Eli tämä kauppasota, koska se sanoo, että Eurooppa ei vielä kokenut sitä kunnolla, koska Kiina ja Meksiko on ne kohdistunut ne jännitteet, miten siinä on etupäässä nyt Kiina, miten Yhdysvallat on käymässä ja Trumpista kauppasotaansa Kiinaa vasta. Ja sanoin, että ei henkilökohtaisesti kannata sitä Kiinan kauppasotaa. Eurooppakin pitäisi liittyä siihen, koska jos Eurooppa aikoo niin kuin kaikilla näitä ihmisoikeuksia ja muita vastaavia, puhumattakaan tiedon varastamista ja yleensä sääntöjen noudattamista tukea, niin niiden pitäisi hemmetistä liittyä siihen Kiinan kommunistisen puolueen ja Kiinan vastaiseen sotaan, mitä Amerikka käy kauppassa. Mutta suotta sitä toivoa. Kato, periaatteet ja arvot vain myydään, kun tulee sopiva hinta, tai niiden ylläpito käy liian kalliiksi. Mutta kumminkin. Tämä kauppasota alkaa kohta puoleen jo osua sitten Eurooppaan. Eurooppalaiset käy vielä toivoa, että Trumpia ei tule uudelleen valitus, mutta reilisesti sanottuna alkaa näyttää siltä, että se tulee uudestaan valituksi tässä parin vuoden päästä. Ja sitten joudutaan vielä sitä 4 vuotta Trumpin sekoiluja kestämään. Saa nähdä, miten siinä näin. No, Kiinan Jinpingistä hän ei pääse eroon. Sehän on julistanut erikäisen diktaattoriksi. Tässä suurin piirtein en tiedä huomasi, kuka sitä tai Putin, mitä se nyt aikoo. Ellei se nyt heitä nurin se koko neuvostolle. Ei siis Venäjän hieno järjestelmä, Neuvostoliiton perillinen suoraan sanottuna. Tämä ainakin alkaa vaikuttaa joka päivä päivältä yhä enemmän. Mutta kumminkin. Eurooppa on siis huonossa tilassa ja pitäisi elvyttää lisää. Joo, sehän toimii hyvin niin kuin edellisellä kerralla. Koko ajan printataan vaan lisää rahaa ja käsketään elvyttää. Lisää. Ei yhtään tiputa rahan arvoa tai kasaa sitä hemmetin velkamassaa, joka takia me jouduttiin tähän sotkuun alun perin. Mutta niin kuin kai ne toivoo sitä, niin kuin, että keskuspankki printtaa vaan tarvittavat rahat pelastamaan muita ja velkamäärät kasvaa ja sitten ei tule mun vuorolla se romahdus. Mutta mitä minä tiedän, nämä ekonomistit hän tietää nämä asiat. Vai miten se yksi kulsa ajatteli ja sanoi, että se, joka kuvittelee rajattoman kasvun suljetussa tilassa olevan mahdollista, on niin kuin hullu tai ekonomisti. Ja maapallo on suljettu tila. Ellei tietysti päästä kuuhun, niin kuin sanoin aiemmin, ja saada sieltä materiaalia ja muita raaka-aineita. Toivottavasti päästäänkin. Silloin voisi vähän enkä uskoa tähän ekonomistien puheisiin. Mutta kumminkin perusjuttu, että talous tulee olemaan kohta puusessa. Kaikki pelkää, että minkä tämä sotku aiheuttaa. Voihan se olla, että se Kiinan kauppasota pahenee entisestä. Tai sitten joku vastaava Lähi-idässä. No, Iranhan yrittää nyt tekaan merirosvossa. Kato, teen vaikka huomenna sitä artikkelin, kun vähän enemmän tietoa tulee. Mutta siltä voi tulla hemmetinmoinen sotku. Tai sitten tulee taas uudenlainen sotku ja pari miljoonaa uutta maahanmuuttajaa, jotka tulee väkisin, niin siinäkin sekin järjestelmä todennäköisesti siinä vaiheessa alkaa yksinkertaisesti talousnatista liitoksissa tässä vaiheessa. Suomeen riittää niin kuin parikin tuhatta kivultavasti saamaan talouden hemmetin vakavaan tilanteeseen. 100 000, niin meidän talous todennäköisesti leikkaa kiinni siinä vaiheessa. Sanoin, mitä hallitus keksii tässä vaiheessa, keksii, että mitä tehdä. No, luultavasti yrittää jotain. No, luultavasti silloin on pakko tehdä jotain järkevää, koska muita vaihtoehtoja ei ole. Mutta sinänsä. Eli uudellinen taloudellinen shokki luultavasti tulossa. Saa nähdä, miten Eurooppa tästä tulee sinne selviämään. Eli elvytetään ja lisätään julkista menoa, että
yritetään sillä tavalla saada. Ja jotkut ovat vihreä energia ja niin poispäin. Henkilökohtaisesti sanoi, että rakentaa siis ydinvoimaa. He meni kallista, mutta ehkä se toimi. Tosin, niin kuin sanoi, ranskalaiset voimalla tuntui olevan vähän sellaisia, että se kämmäsi sen niin perinpohjin, siellä sen rakentaminen, että saattoi Suomeenkin tulla vähän sellainen tietynlainen estojuttu. Tosin nyt kai ajotaan sitten venäläinen voimalla. En tiedä, onko se sen parempi. Sillä voi tulla vähän toisenlaiset riskit siinä tapauksessa. Mutta katsotaan, miten elvytetään lisää saada. Mietin vaan, että mistä hemmetissä se raha saadaan. Mutta luultavammin keskuspankin printtaamana. Tosin mä en tiedä, tehdäänkö sitä Suomelle. Suomen voi antaa eurooppalaiset kaatuu. Mutta kaikkien isommat pankit, ne kyllä pelastetaan. Suomen pankit ja muut vastaavat elvytysvarat, ne on idea, annetaan takula menen nurin. Mutta katsotaan, minkälainen sotku tästä tulee. Ainahan se voi mennä pahemmaksi. Tässä kaikki. Jatkoja.